Me ollaan semmoisia matkantekijöitä, että meille se matka on melkein yhtä tärkeä, tai ainakin mulle saattaa olla jopa tärkeämpi kuin itse se määränpä. Mä muuten tykkään ajaa auton aina sitten ruutuun peruuttamalla. Ja ajaa auton aina siihen hollille, että jos tulee tiukka lähtö, niin pääsee saman tien liikkeelle. Niin nyt on ensimmäisen levipäivän aamuja, kello 11 ja on tuossa aamupalat syöty ja eilen kun ostettiin mansikkaa sieltä S-Marketilta, niin olipas mukava syödä aamupuuroa mansikalla. Tuoreella mansikalla. Tässä on nyt tämän päivän, tai ainakin tämä aamupäivän ja iltapäivän pläni se, että kun on näin hyvä keli, aurinko paistelee puolipilvisen taivaan takkaa. Taivaan, jos on puolipilvistä, miten se sanotaan, niin lähdetään tonne Action Parkkiin. Ainakin lapset menee kiipeilemään, mutta en tiedä uskaltaako itse lähteä. Mä oon käynyt kerran siellä itse kyllä, mutta en tiedä lähdenkö enää toista kertaa. Tässä on vielä hetki aikaa miettiä. Sitten sellainen juttu, TikTokissa tuli kommentti, että miksi pitää puhua rangesta. Rangesana sillä tuntui häirittävän. Miksi ei voi käyttää suomenkielistä termiä sen rangen sijasta tai sitten lausua sen range oikein. No pitäisikö se lausua näin, että range. Tässä autossa on rangea 356 kilometriä. Mun mielestä rangesana on sähköautojen suhteen niin tälle aika lailla yleistynyt termi. Juu, se on tällaista suomi-englanti-fingelskaa, mutta ei sille oikein sellaista hyvää vastinetta mun mielestä ole. Nimenomaan sellaista niin kuin yhden sanan vastinetta. Et pitäisikö se sanoa aina sitten, että akulla pääsee näköjään 356 kilometriä vielä. No, noin sen toki voisi sanoa, mutta mun mielestä helpompi on sanoa, että rangea on 356 kilometriä. Mutta jos teillä on joku vaihtoehtoinen sana rangen tilalle, niin heittäkääpä tuonne kommentteihin, mikä se on. Ainakaan mä en kyllä äkkiseltään keksi. No niin, siinä se on Action Park. Vai onko tämä Activity Park? Kumpi tämä nyt olikaan, mutta siinä se tämä seikkailupuisto on. Ja on korkeimmat reitit tuolla niin aika korkealla. Tuossa on sitten hienot, varmaan 20-30 metriä pitkät liuvut. Niissä mä en silloin käynyt silloin aikaisemmin. En kyllä muista, että miksi. Oliko se, että ei uskalta mennä tuonne aivan ylimpään, että olisi päässyt sitten noihin pitkiin liukuihin vai mikä siinä oli, mutta nuo pitkät liuvut olisi kyllä makia kokeilla. Laitetaanpa tähän Skodan viereen parkkiin. En tiedä, miten meille käypi tuolla. Aikamoista. Enpä tiedä, perhana. Tuolla me mentiin silloin kun käytiin, mutta nyt näyttää kyllä pirun korkealta. En tiedä, uskaltaako lähteä uudelleen. Ja sitä mä en muista, mikä se oli se juttu, mutta tuossa menee tuo pitkä liuku, niin ei tullut kokeiltua ollenkaan. Menee tuolla toi liuku. Voisiko olla mukava lähteä, mutta taitaa vähän jänskättää. Tässä on vähän jo haastetta.
Joo, siis meikäläinen kiinnostui tuossa kiipeämään siellä Action Parkissa ja otinpa nyt sitten ekaa kertaa sen lipun, millä pääsee siihen kaikista korkeammalle ja niihin pitkiin liukuihin, eli joku Santas-chippi vai mikä se oli. Ja olipa kyllä pikkasen makia kokemus. Pahin paikka oli siinä alussa, kun piti kiertää vähän ympyrää tavallaan, että pääsee sinne korkealle, mistä sitten lähtee laskeutumaan pitkällä liuvulla alas. Niin se alussa oli muutama vaikea paikka, mutta sitten siitä kun pääsin niitä liukuja eteenpäin ja aina piti nousta seuraavalla tasolla niin ylöspäin, että pääsi taas sinne seuraavaan liukuun, niin ne oli niin helppoja. Eli se alku oli oikeastaan se vaikea, mutta oli silti kyllä mukava kokemus. Se oli 6, 7, 8 sellaista tosi pitkää liukua ja niitä oli mukava päästellä siellä menemään. Et jos ette ole vielä käynyt Levin Action Parkissa, niin suosittelen käymään ja ottakaa se, mikäli seikkailu oli puolikaan, millä pääsee noin kaikki reitit sieltä kiertämään. On hyvä kokemus. Tai sitten sellainen Autohullun autopodi on vasta muutaman päivän ikäinen ja tää suosio vähän jopa yllättänyt meikäläisen. Mulla on 5 vai 6 ihmistä ottanut jo yhteyttä, tai se on niitä enempikin, ottanut yhteyttä, että mulla olisi täällä tällainen ja tällainen auto, että eiköhän kuvata yhdessä video. Eli mulla tulee olemaan tällä kanavalla tällaisia kabiinikeskustelut, videoita, missä mä hyppään jonkun suomalaisen autoihmisen kyytiin, tai sitten mä ajan itse sillä heidän autolla, ja siinä mä samalla heitä haastattelen siitä heidän autosta, että minkälainen auto se on, minkälaisia kokemuksia, miten se on toiminut ja kaikkea tällaista, niin useampi ihminen on jo ottanut yhteyttä ja mulla on jo 10 autoa tuolla jonossa oottelemassa, että saadaan aikataulut sovittua. Ja mikä parhainta, Autopodi on vasta muutaman päivän ikäinen ja ollaan tosiaan nyt täällä Levillä kuvaamassa ensimmäistä tällaista ajopäiväkirjaa tämän lomamatkan ohessa. Niin yksi näistä ilmoittautuneista on täältä Ylläkseltä eräs yrittäjä. Ja hän on ID Bus, näitä pakettisähköautoja, useampi itse asiassa, niin me käydään ensimmäinen kuvaamassa ajopäiväkirja hänen kanssa. Eli aika makiata olla täällä lomamatkalla, niin täältä löytyy ensimmäinen myöskin kuvattava sinne ajopäiväkirjojen puolelle. Ja mielenkiintoinen auto, ID Bus, sähköauto, en ole koskaan sillä käynyt vielä ajelemassa, niin mukava päästä sitäkin testaamaan. Hän lupasi, että meikäläinen pääsee sillä ajamaan ja mehän lähdetään täältä Leviltä, kun hän on täällä niin ajellaan tonne Ylläkselle ja jutellaan siinä pitkät pätkät siitä hänen autosta. En malta odottaa. Huomenna on ne kuvaukset ja video sitten julkistetaan tuossa, kunhan päästään reissusta kotiin ja on kerennyt editoimaan. Kuvappa tuonne eteenpäin. Täällä meidän mökin huudeilla on ärsyttävä tietyö ja täällä niin on tällaisia erilaisia liikennejärjestelyitä, niin ärsyttää, kun reitti tänne mökille on normaalia pitempi ja sitten pitää vielä kierrellä ties mitä kaikkia reittejä, niin silleen pienesti ärsyttää, mutta ei maha mitään. Ja näköjään olin etuilemassa, tuo Volvo oli tuossa ensin, mutta enhän minä tiennyt, pahoittelut siitä. Nyt ollaan sitten lähdössä tuonne Kittilään niin mennään niinkin seksikkääseen paikkaan kuin Kittilän Tokman, niin sellainen unohtui mainita. Tässä on miljoona asiaa aina, kun alkaa näitä videoita spiikkaamaan, niin aina jotakin unohtuu. Eli mullahan täällä reissun päällä ei ole kuin 1 mikki mukana ja mä yritin Rovaniemellä tosiaan metästää sitä toista. Mutta eihän mä löytänyt ja otin yhteyttä tähän ID Bus kaveriin ja kerroin, että tällainen tilanne, että meillä ei ole kuin 1 mikki, että pitääkö tää perua tämä kuvaus, niin hänpä pari sekuntia siinä miettii ja antoi mulle puhelinnumeron eräälle tuttavallensa ja nyt on mikit järkätty ja ei kuulemma maksa mitään. Päästään huomenna kuvaamaan niin tämän tuttavan avustuksella. Nämä lappilaiset ihmiset on kyllä, niin kuin meikäläinenkin, niin me ollaan kyllä kieltämättä ihan erilaisia. Nyt saavuttiin tänne Levin päälle ja tarkoitus olisi lähteä tuosta lompsimaan tuonne ylös ja katselemaan vähän maisemia. Täältä on perushyvät näkymät ja kelikin on mitä mainio, niin
hyvä hetki lähteä pienelle iltakävelylle. Kyllä vain, kyllä vain. Vielä pikkusen nuo joulukilat tuntuu tuolla jalakoossa. Mikäs mökkis tossa? Isi, kuvaat sä videota? Ai nyt kuvaat? Joo. Nyt kuva. Jossain hienommassa paikassa. Voinko mä laita Iinalta? Kun mä haluan käyttää näitä. Mitä ne on? Autohullun autopodi suosittelee leviä. Siitä ne lähtee roikaseen pyörällä. Tuosta kun itse lähtisi kokeilemaan, niin tuolla on tuo ensimmäinen mutka, niin varmaan siihen se matka tyssäisi. No niin, nyt on tuolla Levin huipulla käyty ja ajattelinpä näyttää täältä kun lähdetään ajelemaan täältä tunturilailta alas, niin kuvapas mittaristoa. Eli meillä on rangea 47% ja 227 kilometriä. Ja täällä ratin takana, kun on nämä läpyskät, millä voidaan säätää tätä rekuperointia, eli käytännössä kuinka paljon auto hidastaa ja lataa akkua, niin näitä läpyköitä säätelemällä voidaan rullata tämä mäki alas ja silleen hallitusti, eli voidaan säätää tätä nopeutta hitaammaksi ja pienemmäksi. Ja mitä enemmän me hidastetaan tätä vauhtia, niin sitä enemmän se lataa tuota akkua. Ja tuossa näkee tuossa mittaristossa tuossa nopeuden alapuolella tuollainen vaaleansininen palkki. Se tuossa koko ajan kasvaa ja lyhenee ja se kertoo juuri siitä rekuperoinnista, että kuinka paljon se ottaa sillä hetkellä virtaa tuonne akkuun talteen. Ja siinä taustalla näkyy sellainen tummemmasininen palkki myöskin, niin sen tummemmasinisen palkin pituus kertoo siitä, että onko akku kuinka lämmin ja kuinka se on valmis ottamaan virtaa vastaan. Eli jos vaikka talvella lähtee liikenteeseen kylmä akku, niin tuo palkki on aika lyhyt ja se tosiaan tarkoittaa, että akku ei voi kovin paljon ottaa virtaa sillä hetkellä vastaan. Nyt ollaan tasaisella, niin otetaan rekuperointi kokonaan pois päältä ja näköjään pitää painaa vähän kaasuakin, että päästään tonne seuraavalle mäkiosuudelle. Ja toi oikeanpuoleinen palkki, missä on toi vaalea vihreä, hyvin pieni pätkä näkyy nyt, mutta se oikeanpuoleinen vihreä palkki kertoo siitä, että kuinka paljon me otetaan virtaa eli tehoa tuota akusta. Tällä hetkellä ei näky vaalean sinistä, eli me pienesti ladataan akkua tällä hetkellä. Ja tuon vaalean vihreän eli oikeanpuoleisen palkin pituus kertoo siitä, että kuinka paljon meillä sitä tehoa on käytettävissä. Eli sähköautossahan kaikki tehot on käytössä silloin, kun akku on täynnä tai mahdollisimman täynnä. Ja tälleen käytännössä on huomannut, että kun akussa on joku 40-50% vielä virtaa, niin silloin siellä on aika hyvin vielä tehoja käytössä. Mutta sen alle kun menee varaustaso, niin alkaa tehot laskemaan ainakin tässä Eniakissä. Nyt on akkua näköjään 48 pinnaa ja rangiakin on tullut 9 kilometriä lisää. Eli mehän ollaan keksitty tämmönen ikiliikkuja. Kun vois aina vaan ajella mäkeä alas, niin ei tarvitse ladata autoa ollenkaan. No, se ei ole käytännössä mahdollista. Ja taas tulee vähän mäkeä, niin laitetaan rekuperointia päälle. Mutta ei ole sen verran jyrkkä mäki, että vois mennä tuolla 2. tai 3. tasolla. Eli 1 näköjään riittää aika hyvin, että tuo vauhti ei kasva kovin suureksi. No joo, nyt ollaan tasaisella ja otetaan rekuperointi pois. Jaha, meni väärästä. Niin akkua on nyt tullut 1 prosenttiyksikkö lisää ja rangea 13 kilometriä, eli ihan kiva. Kiva, saatiin vähän lisää virtaa akkuun. No, enpä laskenut, että paljonko meillä meni virtaa, kun me tonne päälle ajettiin, mutta ainakin jonkin verran saatiin takas. Kyllähän siellä häviöitä on, joten tuskin sinne sama energiamäärä meni takaisin, mitä kulutettiin tuossa kun ajettiin päälle. Mutta semmonen akun lämpötilasta ja lataamisesta, niin ulkona on 19 astetta lämmintä tällä hetkellä. Yöllä on ollut varmaan joku 10 tai allekin, niin akku on tällä hetkellä 15 asteinen ja tätä voisi lämmittää tätä akkua nyt niin
niin jos ajelisi laturille, niin sitten se lataaminen olisi niin nopeampaa. Eli kesälläkin pitää esilämmittää akkua, jos haluaa niitä maksiminopeuksia laturilla saada. Eli jos ei lämmitä akkua, niin se lataisi akkua 83 kW teholla ja lämmittämällä 24 minuuttia, ajatelkaa nyt on kesä, akkua pitäisi lämmittää 24 minuuttia, niin latausteho nousisi maksimissaan 123 kW. Ja miksi se nousee ainoastaan 123 kW on se, että meillä on täällä akkua kokotaan 45%. Eli varaustaso on aika korkea, niin sen takia se lataustehoakaan ei ton enempää nostaisi. Levillä kun ollaan, niin pitää aina lähteä kiertelemään näitä putiikkeja. Kaikkihan täällä ei tietenkään ole kesäaikaa auki, mutta jotakin täältä löytyy ja lapset haluaa ostella noita matkamuistoja, niin lähdetään katsomaan mitä täältä löytyy. Kuulkaas. Tuossa tuli justiin kuvaamasta ensimmäistä jaksoa kabiinikeskusteluihin. Ollaan täällä Kittilässä siis ja paikallinen sähköalayrittäjä Teemu otti yhteyttä, että hänellä olisi tällainen ID.Buzz sähköauto täällä yrityksen käytössä ja ajelevat sillä työkeikkoja täällä ympäri Pohjois-Suomea ja hän haluaisi tulla kertoon kabiinikeskusteluihin, minkälainen auto se ID.Buzz on ja miten se soveltuu siihen työkalukäyttöön tänne tosiaan pohjoisen lakeuksille ja korkeuksille. ID.Buzz oli mukava kokemus. Mulla ei ole aikaisempaa kokemusta minkään näköistä tästä ID.Buzzista. En ole edes käynyt tutustumassa, eli en ole edes renkaita potkinut koskaan. Ja nyt sitten pääsi suoraan sellaisen rattiin. Pakettiauto. No tää ID.Buzz oli tällainen henkilömalli, mutta pakettiauto kuitenkin. Ja raskashan se on. Ja kun se on vielä sähköauto, niin se on vielä raskaampi. Ja sen kyllä huomasi siinä ajossa, mutta kyllä sillä oli hyvä päästellä. Käytiin tästä Kittilästä tonne Ylläksen suuntaan. Kahvilla käytiin tuossa, paikan nimeä nyt en enää muista, mutta tässä tuli joku 50 kilometriä, 60 kilometriä sillä ajettua. Penkeistä täytyy antaa kyllä erityismaininta, että ne oli niin kuin erityisen hyvät ne penkit siinä autossa. Tykkäsin. Niissä kun istuu, niin varmasti matkateko on kyllä mukavat. Mut joo, ensimmäinen kabiinikeskustelu on kuvattu ja kunhan päästään tätä reissusta kotiin, niin alkaa editointi ja pääsen julkaiseen sen videon sitten tuossa myöhemmin. Ei muuta kuin kanava tilaukseen ja jääkään odottamaan ensimmäistä kabiinikeskustelua. Kittilässä markkinoilla. Täällä on aina kesä-heinäkuulla niin markkinat, kannattaa tulla pyörähtää. Nyt on tilanne se, että täällä on melkein kaikki tehty, mitä me haluttiin täällä levillä tehdä. Ja seuraavaksi lähdetään vielä tonne Kylpylään. Täällä on Leviin tää Kylpylä, niin tää on ihan kiva paikka ja kivat, no aika pienet allasosastot, mutta ihan mukavat. Ja mikä täällä on erityisen hyvä, niin on noi ulkoilma-altaat. Siellä on ulkona 2 poreammetta ja siellä on tosi kiva lämmintä vettä ja kunnon poreet, niin siellä on kiva käydä välissä lillumassa. Tulkaa käymään Levin Kylpylässä. No niin, nyt on 2 tuntia lilluttu tuolla Kylpylässä ja olipa kyllä taas niin vimpan päälle. Erityisesti ne ulkoaltaat on tosi hyvät ja kun tämä keli on tällainen aika makia, harvinaisen hyvä keli tänne Leville niin ulkona oli hyvä. Me ollaan oltu monena kesänä täällä Levillä ja aina ollut huono keli. Kylmä ja satanut vettä ja kaikkea muuta, niin nyt on harvinaisen hyvä keli täällä Levillä. Ja sitten vielä viimeisenä konseptiin kuuluu tuo Classic Pizza. Ollaan käyty Imatralla Classic Pizzassa ja ne oli vaihtanut uuden menun sinne ja pohja on aika huono, jos verrataan niitä aikaisempia pizzoja. Niin katsotaan miten täällä Levillä, onko täällä sama homma. Täältä se löytyy. Tässä ollaan kohta 24 tuntia jähitty tässä autossa nyt tämän loma-aikana. Odotukset oli isot, että no nyt on niin ensimmäistä kertaa autossa kunnon valot.
Joten siinäkin mielessä valitkaa ehdottomasti Matrixit. No niin, laskeuduttiin tänne Sodankylään ja tässä nyt etsitään sitten latuuria. Tuossa takapenkiltä tuli vähän palautetta, että se oli kyllä sellainen kokemus, että kiitoksia vaan Google Mapsi. Ja täällä on meppiläisten vallankumous, kun täällä on nyt 2 Eniakia ja ID4 myöskin laturissa.